Sinä luuhaat armosta kaverien nurkissa, nukut rapuissa, torkut sporissa ja junissa. Yöpaikan etsiminen imee sinusta mehut. Oma koti on sinulle liian kallis. Kesällä asut koijissa, luumuilet leirintäalueilla, lepäilet puiston penkeillä. Vaihdat tyhjät pullot täysin. Et käy konserteissa, et käy soppailemassa, et käy kiekkokatsomossa, et käy usein suihkussa. Ilman kotia on vaikeaa saada työtä, löytää kavereita, lukea lehteä aamukahvilla. Talvi vie sinut asuntolaan, samat ongelmat täyttävät talon, kukaan ei valitse kämppäkaveriaan. Minä unohdan sinut liian usein.